Thank you.
Ja raitioliikenteiden tiedoksi. Reittiä Mäkelän katu vaihe, eli vaihdeakaan on erottaa kutoset, kasit, seiskat ja ykköset toisistaan. Ja tää hieman rakoa, niin pyritään siellä rantaa huoltoa jossain vaiheessa käydä. Ja raitio liikenteelle tiedoksi. Thank you.
Olkaa hyvä. Oi oi. Raitioliikenne toistetaan vielä. Meillä on tuolla takarulla väärin pysäköity auto, eli linja 3 suunnassa 2 ajetaan Eiran lenkki väärinpäin. 125 on sinne matkalla siirtämään, mutta toistaiseksi linja 3 ajetaan Eiran lenkki väärinpäin, eli Mannerheimintietä Aleksanterin kadulle ja Olottien terminaalin kautta. Tosiaan linja 3 toistetaan, eli poikkeusreitti linja 3 suunnassa 2 ajetaan Eiran lenkki väärinpäin. Siellä on Tehtaan kadulla edelleen väärin pysäköity auto ja 125 on sinne matkalla. Ja huomio linja 3, siellä lähti Tehtaan kadulla. Ilmeisesti auto pois edestä, eli
Vastaan omaa reittiä taas kolmosen.
Thank you.
Raitioliikenteelle sinne Sörnäisiin tiedoksi Hesarin kadun Sörnäisten pysäkin puolelle. Siellä on kuorma-auto jumissa penkassa ja 121 on siinä lähistöllä menee avustamaan, mutta siellä nyt kovin pyörä liikenne oikoo kiskojen kautta, niin otetaan tämä huomioon ja ajellaan varovasti siellä Hesarilla Sörnäisten tiedon.
Raitioliikin tiedoksi meillä on, ei ole tällä hetkellä kantakaupungissa nyt poikkeusreitteiden tai omaa reitillä.
Raatioliikenteiden tiedossa on Rottanin kadulla kakkossuunnassa auto vilkut päällä vielä lähellä kiskoja. Onnettavasti kuski siinä jossain vähistöllä, mutta valittaa nyt ainakin hetken viivettä ja katsotaan, jos saadaan siitä kohta siirtymä. Raatioliikenteiden tiedot siellä Porttaanin kadulla, auto siirtyy ja liikenne siellä kulkee normaalisti.
Ja tiedoksi linja 2. Suunnassa 1 ei ajeta sinne Metsokeskukselle. Meillä on siellä ratapihan tiellä bussijumissa, eli linja 2, joka on asemapäällikön kadulla. Niin käänny Ratamestarin kadulle linjan 9 reittiä oikealle ja ajat sieltä sitten Polttaralle ja sieltä sitten linja 2 kiinni, eli linja 2. Suunnassa 1, Pasilan asemalta jatketaan 9 reittiä tuonne Helsingin kadulle sieltä Oopperalle ja sieltä oma reitti kiinni. Ja jos teillä on vaihtoja, niin sitten täytyy ajaa tuolta teidän hallit ihan läpi.
Kärinjälle 2 tiedoksi, siellä ratapihan tiellä bussi on siirtynyt ja niin ne 2 voisi tästä eteenpäin ajaa normaalisti taas messukeskukseen. Kiitos. Ja hyvät matkustajat, matka jatkuu jälleen pari minuutin kuluttua. Pari minuuttia ja matka taas jatkuu.
Thank you.
Central Railway Station.
Ja huomio jälleen sinne Portaanin kadulle suunnassa 2. Siellä on nyt auto ilmeisesti jumissa vähän, mutta työntöapua on paikalla, joten ainakin pientä viivettä siellä Portaanin kadulla kohti Hakaniemen. Ja Portaanin kadulla päästiinkin jo liikkeelle, niin siellä on reitti vapaa.